Äiti, eikö sekin tyhmää asua täällä tämmöisessä? Joo, mutta ei muuta vaihtoehtoa. Siskosi pääsi prinsessaksi ja nyt hän elää siellä onnellisena palvelijoiden kanssa, mutta hän komentelee koko niin vähän epäreilua. Palvelijat, enkö olekin kaunein kuin maailmassa? Kyllä olet prinsessa. Mutta nyt, tulkaa. Lähdetään autolla. Tulkaa, hopi hopi. Ja mitä te omissa huoneissa teitte? Ai, eikö saanut? No ei todellakaan. Ootte niin tyhmiä. Hopi hopi. Me käydään siellä roskaväellä. No, älkää pysähdy. Moi, roskaväki. Ei. Olla. Roskaväkeä. Vartijat, ajakaa nuo pois. Selvä. Hus, pois. Olette. Menkää omille paikoille. Kuinka kehtaat tehdä veljillesi noin? He olivat tielläni. Hei hei roskaväki. Ajakaakin sitten oikeaan paikkaan. Älkää kolhiko autoani. Varokaa. Näin. Olen maailman paras. Upea. Hieno. Mahtavia. Kukaan ei pärjää mulle. Juuri minä. Olen upea. Näin. Mutta vartijat, nyt pitäisi käydä levolla. Eli nukkumaan. Se on käsky. Selvä, prinsessa. Äiti, mulla on ajatus miten näin. Selvä, mutta äkkiä. No niin, vartijat. Entäs sitten? Täällä lukee lapulla. Olette ääliöitä, haluan teidät pois, en tykkää teistä. Mä häädän sut pois ja kaadan liukumäkis, koska nostan sen uutta prinsessaa varten. Käyn hakemassa uuden prinsessan. Teidän kotoa pääsee prinsessa nyt. Oi, kiitos. Mennään. Eikä sitä tehdä tyhmäksi. No niin, nyt minä olen prinsessa. Ouch. Mene vain oman huoneeseensa. Kiitos. Olet ihana. Mennään naimisiin. Selvä. Vartijat, ottakaa vain omat huoneet. Kiitos prinsessa. Olet tosi ystävällinen. No. Sisko, haluatko tulla palvelijaksi? Pyh. No, saisit ainakin oma huoneen. No sitten, tuun vaan. Lähetän kutsun. Saatiin kutsu meidän tytön häihin. Jee, menuks! Kaikkien piti mennä mukaan tähän makuuteen. Vähän outoa. Niin piti. Niin onkin vähän outoa. Kaikki palvelijatkin tulevat tähän makuuteen. Mitä täällä on meneillään? Kohta saatte selvää. Menemme naimisiin näin. Hienoa. Palataan kaikki jo meihin juttuihin. Asumme nyt linnassa. Ja se on hyvä. Sillä tyttöni
pääsi prinsessaksi ja hänellä on ihana aviomies. No niin, kultaiset, palataan me kotiin. Ihana palata kotiin, kun tietää, että tytöllä on kaikki hyvin. Loppu.